Kolmas lähtö on ryhmäelämän versille 2100 metriä. Lähtö on käsiilman mukainen, niin lähtöauto liikkeellä. Starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään päihän lähtölaukka numerolla 3 El Kevin, nyt laukalla 4 Shiraz Exclusive. 1 Golda History on kärkipaikalla, 5 Antonio Duo kyselemään johtopaikkaa ja saa sen kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Näin 2 Reward kolmanteen sisälle, 4 sisällä 6 Ravi de France, 5 sisällä 7 Born in Birdland. Sitten porukan hänillä 4 Shiraz Exclusive ja porukkaa tavoittaa ravirytmissä löytänyt 3 El Kevin. Ollaan ensimmäistä kertaa takasuoralla. 5 Antonio Duo jatkaa kärkipaikalla. Sen nimi avauspuolikas aikaan 16,0. 1 Golda History seuraa johtavaa. 2 Reward on 3. sisällä toista rataa vetämään. 4 Shiraz Exclusive. 3 El Kevin on toisessa ulkona. 4 sisällä 6 Ravi de France. 7 Born in Birdland nostaa 5. sisältä kolmanteen ulos, kun on runsaat 1300 metriä matkaa maaliin. Kolmas lähtö on menossa ja kärjessä jatkaa numero 5 Antonio Duosen rinnalle ja edennyt numero 4 Shiraz Exclusive. 1 Golda History seuraa johtava, 3 El Kevin on toisessa ulkona, 3 sisällä 2 Reward, 3 ulkona 7 Born in Birdland. Etusuoraa tullaan ja 1000 metriä mennään aikaana 17.5, 18.5 toinen puolikassa. Maltillista on menty, lähdetään viimeiselle kerrokselle 4 sisällä 6 Ravi de France. Kärjessä jatkaa 5 Antonio Duo rinnallaan 4 Shiraz Exclusive, 1 Golda History seuraa johtava, 3 El Kevin on toisessa ulkona. Kolmannessa sisällä suosikki 2 Reward, 3 ulkona 7 Born in Birdland. Kärjessä on toinen suosikeista 5 Antonio Duo, 1 Golda History on sen takana, toisella ei enää tahdo pysyä vauhdissa, 4 Shiraz Exclusive, 2 Reward jatkaa kolmannessa sisällä, kolmas puolikas 15,0, vauhti on hyvää ja Antonio Duo numero 5 vain lisää kärjessä vauhtia, sen tuntumassa 1 Golda History, sitten toista rataa 4 Shiraz Exclusive, 2 Reward on kolmantena sisällä ulkorataa 3 El Kevin. On 3,5 metriä matkaa maaliin ja 5 Antonio Duo vetää hyvää vauhtia. 1 Golda History on jäänyt 10 metriä. Sen tuntumassa tulee 2 Reward. Ollaan kaartumassa loppusuoraan laukko numero 4 Shiraz Exclusive ja numero 3 El Kevin. Loppusuoraan tullaan ja 5 Antonio Duo johtaa selvästi. 1 Golda History on kakkosena, 2 Reward tulee haastamaan sitä, mutta ei ykkösevosta. Se on numero 5 Antonio Duo kakkosesta tiukkaa vääntyä. 2 Reward kalkkiviivoilla kakkoseksi 3. 3-1 Golda History, 1-5 Antonio Duo. Viimeiset 500 metriä, 12-5. Ja lähdössä hylättiin numero 4 liioista laukoista. Ja liioista laukoista hylättiin myös numero 3 El Kevin.